No niin, ja sitten mennään päivän kuumaan taisteluun. Ja sitten ensin ottelun tuomariston päätuomari Ville Hassinen Kokkola, Renkola, Tärjen Hautala, Kaveri, Rajala, Liina Evelä, Keskisuun Lentolainen, Tuomari Emo, ja Hannu Kallionjärvi, Ylijärvi. Lämpimästi tervetuloa ottelun tuomaristoon. Sitten vierasjoukkue, Pölky Kuusamo, numero 1, joukkueen kapteeni Pia Palme, kaksi Julia Horma, 3, Olena Lauta Vinko, 5, Lauta Kiesanen, 6, Remi Huolinen, 7, Arvo Kaulieni, 8, Ketäterina Kiimola, 9, Reasa Holton, 10, Pia Pohjonen, 11, Pia Emilia Sinimurto, 12, Anna Haavinen, 13, Amanda Vau. Joukkueen päävalmentaja Tuomas Alatalo, apuvalmentaja Heikki Kulmala, joukkueen johtaja Arvo Lönnäinen, jotka on tarkoittaa erittäin lämpimästi tervetulleeksi fysioterapeutti Sini Tervo. Yeah, I don't know.